tuolla Saimaalla oltiin mökillä. Me menin sitten onkimaan ja siellä tuli sitten semmoinen helkkari hyvä kalapaikka siinä ja siellä tuli särkeä ja ahventa ja salakkaa sun muuta. Sitten iski jossain vaiheessa se mato-ongella kun kalastaa, niin iski hauki kiinni siihen mato-onkeen. Sain sen ylös, se oli semmonen puolitoista kiloinen hauki ja sitten tuli sen jälkeen vielä muutama ahven ja sitten tuli särki, jonka perässä iski sitten todennäköisesti hauki, koska mä sain sen särjen vaan puolikkaana ylös, sillä puolet syöty. Sen jälkeen sitten tuli muutama ahven ja taas sitten tuli särki ja sen perässä nousi helkkari iso hauki. Tuli syöksy, oikein melkein tuli veneeseen mukaan. Suu auki ja varmaan ehkä 4 kiloinen auki, tai en tiedä minkä kokoinen, mutta sen jälkeen mä sitten ajattelin, että mä en tässä enää mato-ongella kyllä. Menee liian vaaralliseksi, kun meinaa tuolla hauet veneeseen. Että semmonen tapaus. Niin, sitten oltiin tuolla Laesalon rantamilla kaverin kanssa. Päätettiin lähteä pilkkimään ja käveltiin sitten sinne merialueelle ja siellä katsottiin, että jäätä oli semmoinen 60 senttiä, kun kairattiin reikää. Ja sitten siinä oli semmoinen tietysti yöpakkasta ollut ja luntakin pikkusen saada siihen pintaan. Me tultiin sitten alueelle, jossa oli niinku semmoista, tuntui, että miten täällä voi ritistä tää jää. Että jos siinä on sitten vaan pintakerros on jäätynyt ja sitten on vettä alla sillä tavalla. No se ritissä me käveltiin siinä vierekkäin ja ritinä kuului, että se pinta jää sitten ritisi siinä. Tultiin sitten siihen kalapaikalle yhdelle karikolle ja ruvettiin siinä onkimaan ja siinä tuli sitten tommonen sumukerros. Me saatiin muutama ahvenkin siinä vielä siinä vaiheessa, mutta sitten tuli semmonen sumu, joka sitten hälveni vähitellen ja ihmeteltiin vähän sitäkin ja sitten tuli, niinku mullakin rupesi siinä oli kalapaikalla oli 10 senttiä jäätä, mutta mulla meni jalka läpi siitä silti, koska se oli puikolla, se oli kevättä, oikein huhtikuuta. Ja päätettiin sitten, että lähdetään tästä pikkuhiljaa pois, tätä näköjään jäät rupeaa häviämään. Ja sitten huomattiin, kun sumu hälveni, että se mistä me tultiin, niin se jää oli melkein hävinnyt. Eli se on yhden yön jäätä, jossa me käveltiin, että se ritisi vaan. Onneksi ei pudottu. No sitten huomattiin se tilanne ja huomattiin, että nyt on pakko lähteä tästä pois ja konttaamalla mentiin siihen rantaan sitten. Kun tuntui, että jäätä ei ole enää ollenkaan. Semmoinen tapaus.
Ei mitään ongelmaa. Parolla sä myyt se? Sillä 5 vai? Täytyy vaihtaa reikää. On jäätävä. On kovaa jää. Joo, ei se mikään hirmu hyvä jää ole. Kyllä tällä moormuskalla ei 2 yritä. Moormuskalla maksaa. Semmoisen. Nyt se Kalevi rupes vetää kalaa jo. Se tuli jo saappaan varasta. Mutta kopauttanut, ei oikein vehittää millä kopauttaa, täytyy lainata. Kyllä mullakin yleensä on mukana, mutta nyt kun mä oon kaverin kyydissä, täytyy vähentää noita vehkeitä. Joo, kalaa karkaa semmosia. Kyllä se näkee niin tosta, ainakin tuosta kun rupeaa, että on vahvan tuntusta, niin kyllä se tuntee ja kairassa tuntee tämän terässä. Merellä nyt tuntuu ainakin tulee isompaa ja sitten jos on jäitä, mutta kyllä merellä on kivempi kuin mun mielestä kuin järvellä. Pääsee jäälle ja kahvin juo ja puhelee, niin se on parasta. Ja rauhassa tässä saa. Ja ilman paineja kaikki tekee, että se ei syö ja pilvistä on huonommin syö ja aurinko se näyttää. Niin kyllä se käyttäytyy eri tavalla näköjään. Kesällä en mä ole huomannut niin paljon, talvella ainakin. Jää paksuus ja lumeet ja kaikki. Ai jaa. Kyllä se käyttäytyy eri tavalla. Vaikuttaako valoisuus? Vaikuttaa. Joo. Mä en tiedä missä ne on, mutta kyllä se vaikuttaa. Heti jos on pilvistä, niin ei tule niin hyvin. Mutta tämmönen aurinkoinen sit rupeaa, kai ne näkee paremmin, en tiedä. Niin just. Ne liikkuu enemmän. Joo, niin on. Joo. Joku sanoo, että se on, ilmanpaine tekee kaloillekin jotain. Ahaa. Muutama tullut. No tietysti raitista ilmaa ja on se kalatkin hyviä. Merestä on joskus tullut kalaa ja kohtuullisesti. Ei näissä järvissä on niin pieniä tuppaa. On tullut pilkillä vai veneestä? No joo, oli mulla joskus maailmassa venekki, mutta ei enää. Joku lainasi sitä 20 vuotta sitten eikä vielä tuonut takaisin. Tommonen. Suurenee vaan. Suurenee kalat. Ahve. Noin. Monesko se nyt oli? Olisiko ollut 5 ehkä? Juman kautta. Siitä luokkaa. Joo. Eikä tullut kalatiskistä. Niin yllätys, että huomannut kehiäkkästä tuohon otin sen perinteisellä tavalla. No ei tänne välttämättä pyöri mitään, sitähän tullaan nollaamaan tänne just. No tää tulee tällä konstilla sitten. No. Kalevi juuttu tonne, se jos asiat varmaan kuka sai kalaa. Siinä on hänen saaliinsa. Veti jonkun ongen sieltä. Noin. No täytyyhän nää on linsseluteita ne kalat. Niin. Huomasin, että kuvataan, niin ne rupes nappaamaan. No tämähän on ihan mielenkiintoista, täytyy ensin hankkia varusteet, ettei palelu tänne. Käydä ostamassa vähän onkia jonkun kaverin kanssa, mikä jotain ymmärtää siitä, niin ehkä apua. Joo. Kalakerho on yhteen. Ne kalakerhot on hyviä just. Eikäläpä ponnituksia. Se on kyllä aika hieno saalis kyllä. Siinä on siimaa ja sit siinä on paino, peruke on ja jonkinlaista systeemiä. Tää täytyy ottaa kuitenkin mukaan, ettei näitä tänne järveen voi. Tänne. Onko kuinka paksua jäätä? 15 senttiä taitaa olla. Okei, uskaltaisi lähteä kairaamaan. No se kannattaa vielä kokeilla tietysti. Joo. Hei, sopiiko jos jäädään? No totta kai. Tästä tilaa. Nämä
kultainen morripää. Sitäkin voi kokeilla, se on hyvä perusonki. Joo. Tommonen. Ja sillä pitäisi nyt sitten saa. Tää ei kovin yhdenmukaista, koska oikein tuntia, mutta vaan tarvii jaksaa kairata ja kairata. Ei se sit aina löytyy. Ja tulee lämmintäkin, kun välillä aina kiertää tätä kairaa, niin pysyy lämpimään. Mutta kohta kyllä vaihtuu, mutta ei niissä nyt suuria eroja ole. Seuraskohan nuo uudet kaverit meitä vai? Tai paikallisia, niin ne yleensä tietää ne kalapaikat. Niin joo, no kyllä yleensä semmoset paikat, mistä kalaa tulee, niin kyllä niissä on reikiä tai ukkoja istuu ja ne muistetaan kyllä vuosia jälkeenpäin. Tää nyt on tää reuna yksi semmonen, missä on kalaa ollut. Aha. Tässä olisi tuolla keskellä yksi semmonen paikka, mutta sillä kohtaa kuulemma lähde, niin ei, tai ainakin kuuluu, että siinä on lähde, niin se jääkää ei varmaan sillä kohtaa kovin paksua. Se on melkein on muutama semmonen luottojuttu, millä on tullut. Että sitten kun yksinään pilkkii ilman mitään tämmöistä painetta, niin kavereiden painetta, niin sitten mä kokeilen erilaisia vehkeitä. Ja niistä aina valikoituu ne parhaat mukaan. Että loput menee sitten sinne kellarin perälle tai kierrätykseen. No se, että aina kun on enemmän kuin yksi miestä jäällä, niin se on kilpailutilanne. Kyllä mä uskon tässä, kun tarpeeksi kairailee, niin aina muutama silloin tällöin. Tää ei ole mulle koskaan ollut mikään hyvä järvi. Tuossa, kun olisi lähtenyt tuosta parkkipaikalta toiseen suuntaan niin kävelemään, niin siinä on ollut parempia järviä, mutta siinä joutuu jonkun kilometrin kävelemään. Ei tässäkään nyt ollut pilviin pimeistä kalaa. Joskus auttaa se, kun kaivaa termospullo esiin ja sattuko mua? Termospullon kaivaa esiin ja rupeaa juomaan kahvia. Jättää vehkeet tuohon, se auttaa joskus kalan. Mites ajatuksia päässä pyörii, kun istuu pilkillä? Ei mitään. Kato. Tärppiä. Yksi oli tuossa edellisellä reijalla, tuli sen verran pinta, että näin, että ahven oli. Ei juman kautta, kun ei pakko laittaa hanskat käteen, kun voi kaatua, niin käsiä ruvee palelemaan. Ei oo tärppiä. Jos tarukkaset pois, jos tarttuu sitten paremmin. Sen huomaa heti, että se rupeaa lämmittämään kummasta. Mutta yksi tärppi lämmittäisi paljon enemmän vielä. Ei kyllä vaan. Sais nää tuolta Pieniä kaloja. pieniä. Joo. Ja tässä ne isot on jossain. Ei se auta, kun kaidata reikä.
Mikäs tässä nätti päivä muuta? Eikö sormet jäädy? Ei. Kuinka pysyy lämpimänä? Saa kalaa. Niin se Seppo sanoi vähän äsken, että kun ei tule kalaa, niin sormet jäätyy. Joo, ei mulla jää. Ja montia siellä kannattaa panna jonkinlainen pilkki ja koukku ja syötti, niin se voi auttaa. Meinaat. Mä pistän kohta HK sinisen pätkän tuohon. Niin, pakkako lenkki kerralla. Ei. Ja joku aina käy. Aika laiskalla syönnillä on. Hetkinen, noihan lähti pois tuolta näköjään. Meneekö ne kalapaikoilla nyt vasta? Jee, kato. Mitä? Hirvittävä. Hei, täytyy diskata, tästä jo 5 metriä murreikää. Hei. Ei. Ei joo. Nämä on uusia sääntöjä, kato. Ja nuoret saa tehdä. Tapsi mullakin oli. Mä just menin, että mä vaihan taas morriin. No niin. Tätä nyt tääkin ahvena nyt tärki. Ota tarkka kuva siitä. Tää on tappipilkki sitten. Tuolla vähän matkan päässä. No niin se pystypilkki siinä. Jaa, mut menikö mut syötti? Eihän mulla syöttiä näin. Syöttikin. Se tappaisi vaan vielä. Ei tuu tästä tärpin tärppiä. 2 ahventa on. Mutta niillä ei vielä tätä kilpailua voiteta. Ei tässä muu auta. Japanilainen salainen ase. Ilmalaitomilla madolla. Onneksi ei ole ihan jäätynyt vielä numero. Useampikin, mutta ei siinä mikään tää idea olekaan. Tää on ihan hölmö värkki, mutta laitetaan nyt kuitenkin. Semmonen värkki. Jaha. Japanilaista huippulaatua. Kato miten tuo painava, niin toimii hyvin. Olisikin hyvä, kun siellä hauki iskisi heti. En kyllä yhtään yllätys, vaikkei tuliskaan tärkkiä. Samalla lailla kuin viime vuonna oltiin tässä, niin ei ole mun paikka tämä. 2 ahventa, onhan noilla isänillä varmaan vähän paremmin. Tonillakin taitaa olla 50 vuotta. Niin jo 8, 7 vai 8. Olisi pitänyt jättää varmaan voimia loppukin. Se, että joskus se auttaa kun kiertää. Mä aika paljon kiertänyt, mutta kun että löytyisi joku semmonen kohta, mutta ei ole kyllä. Viimeiseen sekuntiin ei tuumaakaan periksi. Onhan joskus käynyt sillä että ihan viimeisellä minuutilla sit saa ne voittokalat tai muutaman viimeisen minuutin aikana. Mieto hävisi sillä 100 sekunnilla sillä, mikä se venäläisen nimi on. Niin. Onneksi tää ei ole niin totista touhua. No just sen verran, että pysyy mielenkiintoa videolla, mutta no Seppo on kuskina, että tuossa joskus ollut kavereita, joilla salainen ase on se konjakkipullo. Onhan noissa kala oikein niin kuin myös veto-uistelukilpailussa, kun ennen tuli kierrettyä jonkun verran niitä, niin silloin niissä punnituksissa oli ennen aikaa semmosia, niin kuin sanotaan, että kun oli useampi miehistössä, se saattoi olla porukat niin juovuksissa ja käyttäytyi törkeästi siellä punnitustilaisuuksissa, niin muutamia vuosia takaperin tuli niihin se, että jos punnituksessa on niin kuin silminäiden juovuksissa ja käyttäytyy häiritsevästi, niin koko tulos ylätään. Ahaa. Et se meni ja mä kyllä ymmärrän ihan hyvin sen. Joo, aivan. Kun siellä oli sitä örveltä ja porukkaa. Niin... Hän on vetänyt 20 kalaa yhteen mennä. Nyt on aika varma, että saat kuvan, kun kohta tulee. Nyt on kaikki. Katsoo, onko syöttiä. No, nyt taitaa tulla kalaa. Nyt se tulee. No niin. Ihmettelin noin, kun noin jäätyy noin. Niin.
iso. Joku saanut isolta. Mikähän se kun toi... Sitten otti tuonna... Otti monta kuvaa, niin pystyisi sillä 3D tekemään kirjoituksen semmoisen. Se on se Kalevin aamu ainakin mitä. Joo. En minä ainakaan sano niin iso. Aha. Onko tullut muita kuin särkiä ja ahvenia? Ei oo, ei tietääkseni. Sitä ei kukaan tiedä. Onko se näppituntuma? Ei sitä tiedä. Yhtenä päivänä tulee ja toisena ei. Samassa paikassa seuraavana päivänä ei mitään tule. Joku päivä tulee monta kiloa. Ehkä rupesin jopa syömään, kun ne toiset äijät lähti. Ja toi porakaira tekee sen, että se hävii kalalta. Ahaa. Se pitäisi nyt kieltää koko. Ja sama se on vähän toi pulukka, kun se rohisee tos, niin en se ota Ei se. ne on niin arkoja, että ja ohkainen. Irtosi. Vähän matkaa tuli ylöspäin. Ei tässäkään nyt huono paikka ole. Ei. Särkikö se on? Särki. Kohta loppuu aika. Vartti. Joo, hyvä. Päästään kotiin. Syömään. Siitä tiesi. Verran perkkaan, jos kalakukkoa tekee. Toi ainakin Markku lupas noin. Ja mulla itelläkin toistakymmentä ahventa. Markulla on saman verran varmaan. On, joo. Jaha, ja taas. Särki. Mulla on paha, kun tuo selkä on leikattu, niin se jokainen näkee, kun mä saan kalan, kun mä nousen ylös. Oliko se viime talvena paljon enemmän vielä lunta oli toukokuussa, niin sitten se upottu. Joo, se oli ihan kauhea se keli, kun me oltiin tää eikä saatu, minäkin sain vissiin 2 vai 3 kalaa ja sä sait, voisitko saanut mitään, minä muista sinne. Ei ollut monta. Ei niitä ainakaan montaa. Me käveltiin tuonne saaren taakse Ja sieltä upotti tuli, koko ajan.
No ei tämmönen kauheesta. Tuossa tulee ainakin kala, mä muistin. En ton verran. Ne veti niin kuusti tulla, tuo Markku rupesi repimään. Heti kun lähditte pois sieltä. Markku. Niin. Niin minä. Mitä on? Niin. Mä vähän epäilen, että se voi kallistua sinne kaikille. Pitäisköhän diskata? Viskataan, kun toiset lähti pois, rupesi vasta tuon kalaa saamaan. Minä sain tommosen. No ihan näki. Joo, joo. Joo, joo. Se riittää mulle. Niin. Mä ainakin tuloksen. Kuka mittaat sä Tonilla? Joo. Mä ainakin rupean tekemään saan Markuun tämmösen kalakukkoon. Mä otan ne loput kyllä mielellään, mutta ei Otat ennen vai jälkeen? jälkeen vasta laiden reiluja. Mä katon niitä kalakukkokaloja, kataan vaimossa taas tuoda, ei puhuta etukäteen kalakukkoista. Saat nää muut. Joo, kiitos. Katsotaan kuinka punnittu. Ja mun kalat saattaa sitten Joo, se iso. Se on ihan nätti. On. Se on korea. Panna kumpussa. Ei. Se on koko muun tämän koko. Se on se vähän pienempi. Tuolla on isompi. Oho. Katsotaan. Ei mulla niin iso, mä kehtaan näyttää. Eikö sitä ole eri sarjat? No, Markku on kirjaaja. Mutta eikö se ole kiva ilmatyö kaiken kaikkiaan? Joo, ei niin hassumpaa, vaikka täällä olisi Paavokin ollut mukana. Että sitä on jotain muuta kuin Niin. Olisi ollut jatkaa vielä Mä pari laitan tuntia Seppo sinne WhatsApp-ryhmään. Mä laitan aurinkoinen hieno ilma. Otin kuvan tuossa. Sitä harmittaa, jotka ei tule. Joo. Jäätäkin on vaikka kuinka. Onhan Jäätä sitä. oli Ihan riittää. ja hyvä kävi. Pituussuunnassa mitataan. Joo, niin se Loputtomiin. Ja vettäkin se pitää olla vielä. Joo, jos tarvii. Mulla on ikään sinä ja toi. Siellä on kynä ja paperia. Ja... Ei, mutta eikö se ole 4 nimeä vai? Ei, on siis, se oli Kalevin nimennyt päällä peukalla. Kaleviini tälle. Ai, tämähän on vilunki. Kairakin pitää panna. Aika hyvin. Löihän Kalevi heti siihen On nyt ihan pussin Ota se. kanssa. Joo. Selvä. Pussin kanssa. Bussin kanssa. Bussin kanssa, mitä niin tarvitsee. Mikan tovaru. 597. Aika hyvin. Seppo. Saako painoa vielä? Oota, mä laitan väärin. No tonne. Mä laitan 597. Ei voi laittaa sen muutamaksi jollekin muulle. Paljon Sepolla on? 223. 2. Sitten olisi minä. Pekka. On Pekka. Kilo 58. Onpa hyvin. En tuolla. Mä laitan. Hei, jos ette halua niitä, heittäkää tänne. Joo. Mä otan, joo, sitä pussia tarvitsee, mä mitä vaan. Joo. Kilo 326. No niin, vähän sanoin, se veti lopusta Mä poikki. taas laitan väärinpäin. Oota. Ai mutta siellä on vielä yksi. No, mutta siellä on toista kiloa. Oota, nyt mä laitan väärinpäin noin. Pekalle on 158. Mä laitan itselleni ton Väärän summan. sulla on 223 ja Kalevilla oli 597. Niin, se on Markulle merkannut sen. Mä itselleni. No hei Anne, sulla on 597 yli se vaan. Mä nyt laitan itselleni 1325. 132. Joo. Ja nyt Toni. Taas noin pois Siinä sitten. ratkaisee nyt kultamitali. 444. Niin, ei 666. Ei perhana, mä otaisin voit. Joo, hei, pistä sinne. Mä heitän nyt roskiin. Mun ei Mitä... tarvi. Rahat onkin sulla jo. Sehän on jo rahat sulla jo. Arvonimi, muistatko mikä? Ei, mikä se oli niin? Saarijärven sulttaani tästä. Perskele, mutta paljonko se loppukiri sanonut suoraan? Oli, ja toi- Ei se ollut kuin pari kalaa, kun se vetti tuon kilon Pekka oli siitä. toinen ja Kalevi oli 3 ja Toni oli 4 ja Seppo 223. Onnea Seppo viimeistäkin. Onnea sultaan. Hei, se isommasta kalasta jää. Ota, haluatko sen kuva siitä vielä vai? En mä Se on tiedä, nyt mä täällä otan jo. sitten isoja kaloja. Tulee niitä vielä juu. Ai niin mun piti näyttää se yksi Joo, salainen ase vielä. Ne näytän joo. Perskele loppukirin otit. Aika harvinaista kyllä. Ei tää normaalikisossa onnistu mulla tää. Aha, poikkeus. Joo.
Mutta eikö Sä aloitit niin komeessa, mutta se loppui. eikö tää voi Mä olla... sain viimeisen 20 minuutin aikana 10 kautta. Joo, joo. Tai 15 Mulla minuutin tuli aikana. särkiä niin hemmetissä. Niin, mä arvasin, että jumalauta menee musta ohi. Mä tiesin, että mä olin satanella Mulla on ihan vahvoilla. solmussa siinä, mä katkaisen ja laitan uuden. Se, että Sähän sanoitkin, että sä aloitit liian kovaa ja sit loppukirja eritti. Niin, Mä voin... ei voimat oikein, joo. Se jäi sen väli niin hiljaiseksi. Terveisiä vaan Hennalle, se toi Japanista mulle oikein salaisen aseen. No, Tätä pilkkiä varten. No, Okei. tullako sä pilkit vai? Mikä siinä on oikein madotkin valmiina? Kun mä pistin itse madot Aha, siihen. joo. anna mä otan Tuohan vielä. sen verran herkullinen, että tekis mieli itekin maistaa. Tollahan saa kuule... Tuohan turska onkin niin kuin vähän. Tuolla saa En tiedä riisi. mikä onkin, ei ainakaan ahvilta tullut. Ne ei ainakaan ahvenet tykkää. Kokeilit sä no ilman kun siellä ei syönyt, ne säikähti ne kalat tosta. Kokeilin, mä kato kun mulla on madotkin oikeastaan varten.